No niin. Ei vaan. Älkeen me silleen puhuis. Minecraftia pelaajassa. Mikäs täs lomalla? Muutakaan tekemistä ei oo. Tehäpä nyt sitten video. Mutta tota. Yhtään meillä ei kyllä haju mitä me mennessä tehdä täs videos, mut eikö se siitä selvin. Totta. Minä kipetämme, kun sulattaa kaikki kivet. Kivestä pitää saada sulaa, mutta eikö mitään? Nyt kuitenkin. Laitamme hieman kiveä täällä. On saa nää puukkaa. Niin, tota joo. Pitäis mut keksi jotain tekemistä tähän. Teo. Mitäs me voitais tehdä? Ei me tarvita mitään meiltä. Ei mitään suunniteltua. Elikkä otetaan täältä se sama. Miekka käteen ja tota. Ja näet sinä tehdä. Lähdetään kävelemään. Ihmettä. Se olisi farmi voitais kuvetaa ja antaa lehmille lisää ruokaa, niin saatais lisää lehmiä ja... Hyvä idea. Tehdäänpä niin. Se nyt pitää kyllä tehdä pieni kiekko tähän väliin. Noin. Saattaa vähän ehkä parantua, että se on varmaan sanonut toivottavasti. No, ei näköi. No, näillä mennä. Ahaa, 10 FPS, 10 tällä hitauspäivä. Jos sitten mä hajoon nopeille hoetukset. Saan taas puhua. Mitä vaivaa, mistä en saa puhua? Mitä ne on tehnyt? Ei mitään, vaan voi pyörä, mutta se ei vaikuta puhumiseen. Tiri. Otetaan vähän porkkanaa kirkeen. Ruokakeskikunnalla täällä on lihaa ja porkkanaa ja kaikkien annoin. Miks mennä nyt? Tätä tämän myötaito. Laita vehnätarkkoja tämän samalta pois. Miten pitäis laittaa sinne sen välissä? No se on mien se jo mikä ei. Joo, tota, jos ette vielä ole huomannut, niin käykää katsoa Facebookista. Myös joku tekee mies lukee Facebookista. Linkin laitan noihin tietoihin päälle. Käykää ihmeessä tykkäämässä. Sieltä saattaa olla välillä vähän jotain informaatiota. Tai jotain informoitavaa. Lehmää. Katsotaas mitä täällä. Saatte lapsia. Noin. Yhden tästä voi. Kiitos. Haluatteko te vielä lapsia? Niin. Niin mitä onko sinne hoitaa nyt näin. Tästä se on iso oli sitten. Luonnossa. No, mut. Antaa he jalsiin. Niin, että sain mä haen sitä kirjan. Ah, mä tehtiin nyt muuten yhtä kirjan. Niin, muuten. Saisikin tehtyä kirjahyllyn, niin sais parannettua tuolla muuta kirjastoa. En tiedä, että
Miten tätä koneetta vaivaa? 8 FPS. Mitä normaalistikin Audesta ja Fabsi kanssa pyörii 20. Mutta ei nyt ole puolet tähän. Oppas varmaan tyytyy siihen mitä on. Pitäisikään mitenkään kuumata. Itse asiassa hetkinen. Tää tarkistaa onko. Torrentti oli jäänyt auki, no se on nyt kiinni, en noussut näppää sen mihinkään. Kiva jos olisi sitä rahaa, niin vois vaan hommata uuden koneen. Nytkin kävin tuolla ulkoilla about 45 minuuttia sitten vastaanottamassa paketin. Siinä oli uusi kone. Läppäri, niin kuin minä haluan. Sellainen tehokas. 2,8 gigaprosessori muistaakseni valmiina. Sen voi kellottaa vihin. Muistaakseni 3,3. Ja tota... Ihan hyvä näytö on henkilöiden. Yksi huono puoli, mikä siinä oli, kun ne kävi ottamassa sen paketin. Se paketti ei tullut minulle, vaan minun veljelle. Ja sitten jos veli on töissä, niin se paketti ottaa tuolla vaan, mistä siinä olisi hyvä kone, milloin olisi hyvä kuvailla ja silleen, kun riittäisi tehot kiinni. Voi ihan rahaa hommata itsellään uutta koneen. Ei voi minkään. Langaa. Ei ole kivaa, jes. Mä saan kirjan. Sitten mä saan kirjan hyllyyn. Meillä on vaan 5 tuonne kirjastoon. No niin, kirja. Muuta kirjaa ja vähän puuta. Ja ehkä me hampurilainen. Hamburger. Totta kai ihan selvä hampurina. No, yklist kirja hyvin. Minä halusin hampurilaisia. Mitä? No, no, nyt tulee vähän parempi ensin. Voisi lähteä myrkyä. Nyt keksin nyt parempaa kakkua. Mikä valittu. No se on mörkä jätti. No mörkä se ruutuneet. Ja tapaan niitä. Mitäs muuttaa se olisi? Katsotaan noin ja... Ei ole ihme tuosta. Kuusta pesseyttämää. Papua! Jumalan kautta räjää häppii. Onneksi se mennyt taloon. No, hieno homma. Ei tästä ole mitään tällaisen lagilla. Turvaan. 6 FPS. 5 FPS. 6. Apua. Missä se siitä on? Bikini. Tässä skeleton. Sekähän me menee vielä nukkumaan. Onks meillä täällä hyvää? Joo, en oo mennyt. Mä oon täällä hyvät liian lähennyt. So we will just wait. And wait. And later more waiting. Then you have just a little wait. And wait. And hope there is no monsters. Joo, on nyt. Huonompi homma.
Muuten olisin kyllä ehkä pärjännytkin, mutta kun lagaan. Ei mitään chance. Katsotaanhan noin optimaalia sen. Tender pistän se sorvi. Hieman pitäisi parantua. Kaikki niinku... Sinne nyt pitääkin. Mutta totta... Jostain syystä vaan lagaa. En tiedä miksi. Tää nyt ei oo kyllä yhtään kivaa. Niin se pitäisi nyt vissiin minkä olla. Hidastuu vaan entisestään vaikka mitkin nopeutuu. Täällä on oikein mitään tämmöstä lukio. Mitähän? Mistä on tässä? Mitä, missähän? Milloin, miksi? Hetkinen, tuli teiks? Ei. Animations? Ei. Ei ole tässäkään. Ei. Hetkinen. Miksi? Täällä ei ole sitä vaihtoehtoja. Vaihtoehto on Junkloadin multikore. Missään. Koska sen tuossa olisi laitettu. Tää nopeutus varmaan tai FPS noussut kun mä kuolen. Kiva. Sen takiahan se siis lankaa. Koska se ei käytä kuin puolia niistä prosessorin tehoista, niistäkin yhdet pitää. Se on sellaista... Jääviikeä, mutta aletaan jäädä nyt. Tuli nimittäin... Ei niin kovaa, mutta tommonen pitkä ukkusen jysäys. Että ihan varmaan voiko lopettaa tämän videon. Hei hei.